Koko ajan Lauri tekee töitä, ei anna hetken rauhaa. Kyllä näkee, että Italian mies on, on lenkit hoitanut. Hyvässä kunnossa, erittäin hyvässä kunnossa. Ja taas varoitus tulee todennäköisesti. Diskaus. Diskaus, joo. Chavisille. Nyt tämä tapahtui Suomessa, mikä tapahtui viimeksi Italiassa. Ja Juho sanoo siihen, kato, nyt menee joku lyömään tuomariakin. Joo. Ja nyt pitää saada järkkärit sitten paikan päälle. Ulkomaalainen turvamies on paikalla jo. Oho. Nyt tulee turvamiehet paikalle. Joo, tällaista ei pitäisi tapahtua, mutta tämä näin kyllä, joskus sattuu. Tämä on Suomen nyrkkeilyyleisön kannalta, niin tämä on kyllä tosi huono juttu. Ja toivotaan nyt, ettei tänne tule mitään isompaa mellakkaa sitten kuitenkaan. Joo, yleisö elää voimakkaasti. Ja tänne lentää nyt rahoja ja kolikoita. Voi, kun tuli seteleitä. Jos tulee seteli, niin ilmoita mulle heti. Ja nyt siellä Pekkakin käy jo kuumana ja siellä on italialainen valmentajakin ihan raivona. Ja Pekka näyttää, että tuu tänne, niin hän liipasee. Ja toivotaan nyt, että saadaan rauha maahan kaikella tavalla. Kuitenkin. Ja nyt tää lentää kaikkeen roskaa. Ja toivotaan nyt Ripa, ettei me saada päähän mitään. Jaa. No kumminkin, kun silmiin lentelee, niin ne on aika vaarallisia. On, ja mielellään seteleitä. Miten me saataisiin sanottua, että kun heittelee, niin seteleitä ja tänne päin. Mutta nämä on tunneasioita, ja näissä välillä niin lämpenee. Ja siellä on kaikki seisoo, ja täällä on aikamoinen lynkkaus mieliala siellä näytellään. Näytetään nyrkkiä ja kansainvälisiä merkkejä. Ja Juho Tolppola kävi hyvin kuumana ja tunteen purkausottelun jälkeen, kun luki Juhon huulilta noita sanoja, niin hän sanoi, että vittu mä lopetan tämän paskan. Ja. Ne oli suomennettuna noi sanat ja ne varmasti jokainen pystyi lukemaan huulilta. Eli hirveä on pettymys kerta kaikkiaan. Ja täällä kyllä tosi kuumana. Kuten ehkä taustaäänistä kuulee, niin kyllä käydään tosi kuumana tällä hetkellä. Ja katsotaan nyt sitten, millainen on tää loppuseremonia. Ja kyllä tuomari joutuu lähtemään sitten jonkinlaisessa turvasaattuessa täältä kyllä, pois. Kyllä. Ja pahoitellaan sitten kaikkia perheen nuorimpia katsojia siitä, että täällä on kuulunut kirosanoja, mitkä ei tietysti sovi tänne ja tänne selostamoon eikä tähän otteluun, mutta hirveä on sähkö, hirveä on latinkia kaikella tavalla. Aika hurja loppu tälle ammattinyrkkeily illalle. Hurjaakin hurjempi spektaakkeli on saatu päätökseen ja toivon mukaan ottelu kehätuomari on sitten turvasaattuessa saatu vietyä tuonne kopin tai pukukoppien sisäpuolelle, mutta kaikella tavalla Ripa aikamoinen lopetus ja tässä nähdään tuo tilanne, kun siellä yritetään tuomarin kimppuun käydä oikein totisesti.